No niin, nyt meillä on käsissämme upouusi teos. Vaikuttaa siltä, että sekä suomentaja että esipuheen tekijä sai juuri sen ensimmäistä kertaa käteensä. Onko näin? Kyllä näin on. Kiitos Hannu. No niin, kiitoksia. Eli kyse on 1800-luvun liberalismin ja itse väittäisin, että koko liberalismiksi kutsutun perinteen ehkä suurimmasta klassikosta, John Stuart Millin On Liberty -teoksesta, josta on ilmestynyt, niin kuin kannessa lukee, uusi ajanmukainen suomennos. Tämä suomennettiin tosiaan 1890-luvulla, ja siinä on ollut aiemmassa käännöksessä, on, mä nyt en ole kauheasti itä vertailun, mutta on esimerkiksi Juho Romakkaniemi toi yhdessä keskustelussa esiin, monet tuntee varmaan kauppakamari, Juho Romakkaniemi teki gradunsa liberalismista, toi esiin, että siinä, että se vanha käännös, siinä oli ihan kamalia virheitä ja näytti sieltä yhden käännöskohdan, joka oli huonosti käännetty, ja katsoi, niin Riston käännös oli aivan juuri niin kuin se pitääkin olla. John Stuart Millin asiosisältö tuli siinä paremmin esiin. Mä en nyt pitkästytä sanomalla detaljeja siitä, mikä tämä käännöskohta oli, mutta nyt on tullut ammattitaitoista työtä ja on tämä teos saatu tosiaan ihmisten käsiin. Loistava esimerkiksi niin kuin kaikki nämä teokset täällä ylioppilasjuhlat ja muut lähestyy, niin hauska, että kustantaja sai sen juuri nyt ulos. Mutta millaista tästä oli kääntää ja mitä fiiliksiä sulla tuli tämmöistä suurta klassikkoa kääntäessä? No, jos käy päinsä, niin mä siteeraan itseäni, niin kuin olen tuohon kirjoittanut lyhyen suomentajan pätkän. Siinä lukee suomentajan osuudessa näin, John Stuart Millin essee On Liberty kääntyy sangen hankalasti nykysuomeksi. Jo esseen aihepiiri ja terminologia aiheuttavat omat hankaluutensa, mutta suurimman ongelman kääntäjälle muodostaa Millin kirjoitustyyli. Hän käyttää tekstissään pilkkuja täysin pidäkkeettömästi ja monissa virkkeissä päälauseen predikaattia odotuttaa itseään tuskastuttavan pitkään. Olen pyrkinyt sujuvoittamaan näitä mutkikkaita rakenteita parhaan kykyni mukaan. Ja eilen sitten lisäsin tähän omaan prujuuni, että pisin virke Millin esseessä on reippaat 6 riviä pitkä. Siinä on 98 sanaa, joista pääverbi on 37 sana. Virkeessä on 1,5,9 pilkkua. Että se on varmaan yksi hankalimmista suomennoksista, mitä on tässä nyt viimeisen, mitä nyt on 4-15 vuotta suomennoksia tehnyt, niin kyllä se sinne top 3 menee niin kuin sen semmoisen, niin se on kerta kaikkiaan niin jollain tavoin raskasta, luettavaa ja suomennettavaa. Lopputulos oli mun mielestä oikein hyvin soljuvaa ja ymmärrettävää ja helposti luettavaa, että hyvää työtä olet tehnyt siinä. Kiitos. Immosen Antille kuuluu siitä iso kiitos. Anttihan on suomentanut filosofisia teoksia ja on varmaan valtakunnan kärkipäätä siinä hommassa. Ja toi Batu Samaledin sai hänet puhuttua tuohon toimittajan roolin ja siitä oli kyllä ihan mahtava apu. Joo, kiitämme Anttia. Hän mutkin houkutteli tekemään tähän esipuheen. Hyvä. Mitäs sulla jäi siitä niin kuin sitten fiilistä tästä sisällöstä, kun sä tätä käänsit? Onko tämä, millä tavalla tämä voisi olla nyt ajankohtainen ja minkälaisiin keskusteluihin sä näet, että tämä teos uppoaa vaikkapa nyky-Suomessa? Musta se oli sitä suomentaessa. Mä ajattelin, että on ajankohtainen, että on hyvinkin ajankohtainen, että oli siis yhteiskunnallisessa keskustelussa oli semmoisia, miten mä nyt sanoisin, kannanottoja ja piirteitä, jotka sitten heti pullahti mieleen, kun suomensin, että tuli siinä niin kuin mieleen, että olisi kiva, jos esimerkiksi poliittisessa kentässä molemmilta laidoilta keskelle niin äänessä olevat poliitikot lukisivat tämän
kirjan yhtään nyt sen kummemmin sanomatta siitä sen enempää, mutta jotenkin tuntuu, että on ajankohtainen just tämä esimerkiksi sananvapauden idea, joka on hänellä tietenkin ihan yksi niistä keskeisimmistä ideoista tuossa. Joo, tässähän tosiaan tätä John Stuart Millin vapaudesta teosta, joka siis ilmestyi käytännössä tänään, niin voi lukea nimenomaan sananvapauden puolustuksena. Ja siinähän on yhtenä lähtökohtana, ja mikä on liberalismille myös hyvin keskeistä, on asia, jota joskus tässäkin taitaa olla kahdella tavalla kirjassa, kutsutaan vahinkoperiaatteeksi tai haittaperiaatteeksi, ja niin kuin harm principle alkuperäisessä tekstissä, ja jossa on niin kuin semmoinen oletus, että ihmisten vapautta, yksilön vapautta on järkevää niin kuin valtiovallan tai jonkun vastaavan tahon rajoittaa vain, jos siitä on niin kuin aidosti liiallista vahinkoa tai haittaa muille ihmisille. Ja semmoinen niin kuin esimerkiksi ilkeästi sanominen ei varmaankaan John Stuart Millin ja useimpia hänen tulkitsijoidensa mielestä läheskään aina ole sellaista. Ja sen vuoksi tai joku niin kuin, vallitsevien moraalikäsitysten vastainen puhe ole välttämättä sellaista, että siihen niin kuin valtiovallan olisi oikeutettua puuttua rankaisemalla tai kieltämällä. Ja siinä mielessä tätä voi pitää hyvinkin kiinnostavana pohdintana nyt, kun Suomessa on erilaisista vihapuhekeskusteluista, erilaisten symbolien kieltämisestä tai vaikkapa historiallisista tulkinnoista holokaustin kiistämisen kieltäminen on nykyisen hallituksen jonkinlaisena julkituotuna tavoitteena, niin tämä on esimerkiksi yksi sellainen keskustelu, johon tämä John Stuart Millin teos osuu. Joo, jos mä nyt sitten vaikka siteeraan tästä ekasta luvusta, jonka otsikko on johdatusta aiheeseen, niin Millin kirjoittaa, että ainoa päämäärä, joka oikeuttaa ihmistä joko yksilöinä tai yhteisönä puuttumaan toisten ihmisten toimintavapauteen, on itsesuojelu. Ja tällöin ihmisen vapaus kattaa ihmisen sisäisen tietoisuuden, joka vaatii oman tunnon vapautta sanan laajimmassa merkityksessä, ajattelun ja tuntemisen vapauden, ehdottoman mielipiteen ja asenteen vapauden kaikissa kysymyksissä, niin käytännöllisissä kuin spekulatiivisissakin, ovatpa ne sitten tieteellisiä, moraalisia tai teologisia. Tämä on mun mielestä se ensimmäisen luvun ehkä tärkein ajatus. Joo, siinähän niin usein kun liberalismi Suomessa vaikka puhutaan, niin on semmoinen stereotypia, että siinä on kyse niin kuin jostain ehdottomasta ja absoluuttisesta yksilön vapaudesta. Ja nimenomaan tämä kohta, mitä siteerasit ja oikeastaan koko tämä teos, niin tämä haittaperiaate tai vahinkoperiaate on niin kuin erittäin keskeinen osa sitä liberalismia, joka rajaa sen, että silloin kun tulee haittaa muille ja olennaista on muille, niin ne on niitä tilanteita, joissa valtion tai jonkun muun tahon on oikeutettua rajoittaa sitä toiminnan vapautta lailla. Tähän liittyy vaikka keskustelu on nyt tällä hetkellä, jos mietitään Suomea, niin meillä on päihdepoliittista keskustelua aika paljon. Ja siinä aika vahva semmoinen liberaali John Stuart Milliläinen näkökulma on, että jos on jotain semmoisia toimintoja, joissa se haitta kohdistuu siihen sen toiminnan tekijään itseensä, jos vaikka piikittää itsensä heroiinia, niin John Stuart Milliläisen ajattelun mukaan yleensä voisi ajatella, että silloin sen ei tule olla rangaistavaa, koska vaikka siitä on ilmeistä haittaa, niin se ei ainakaan suoraan kohdistu muihin. Ja tämän tyyppistä keskustelua, tämä on niin kuin siinä mielessä semmoinen tyypillinen liberaali tulokulma oikeastaan melkein kaikkiin asioihin. Ja tätä kirjaa lukiessa, suomennosta lukiessa ja esipuhetta tehdessä mun oma mielenkiinto olisi pohtia, että miten nämä niin kuin liberalismiasiat näkyy talouden kentällä ja miten me voitaisiin ajatella taloutta liberaalien vapausihanteiden vinkkelistä John Stuart Millin pohjalta sellaisilla tavoilla, jotka ei välttämättä vastaa sitä, mitä aika monet
talousajattelijat tai taloudesta puhuvat ihmiset, jotka sanoo olevansa liberaaleja, niin ne ei sitten kuitenkaan ihan tuota noin, niin noudata aina semmoista ajattelua, mitä John Stuart Mill oli esittänyt. Tuossa tässä nimenomaisessa teoksessa Mill aika vähän kytkee sitä siihen, muistaakseni siihen talouskysymykseen, mutta mä oon yrittänyt tänne näitä lyhyitä katkelmia laittaa per luku, ja huomaan, että toiseen lukuun on laittanut eniten näitä itseäni niin kuin puhuttaneita tekstikatkelmia, ja Millille tuntuu olevan melkeinpä ylivertaisen tärkeää se ajatus siitä, että jos haluamme jotain tietää, jonkin aiheen asian piiristä saavuttaa tietoa, niin sen tiimoilta tulee sallia kaiken näköiset näkökulmat, jotta sitten ihminen niin kuin ajattelijana joutuisi haastaviin tilanteisiin ja joutuisi niin kuin perustelemaan itselleen ne omat mielipiteensä tai käsityksensä ja kenties korjaamaan niitä. Ja se asetelma, jossa tämä toteutuu parhaiten, on nimenomaan se, että sallitaan mahdollisimman laaja kirjo erilaisia näkemyksiä. Ja sitähän niin kuin tuntuu toistavan oikeastaan kakkosluvussa ja kolmosluvussa. Et se on niin kuin hänelle, mä koin sen, että se on hänelle niin kuin se melko lailla niin kuin keskeinen pointti tuossa koko kirjassa. Joo, sehän me täällä aiemmin tänään puhuttiin tieteen vapaudesta, ja toihan liittyy siihen tavallaan, kun oli puhetta, että pitääkö rajoittaa vaikka tutkijoiden mahdollisuutta mennä käymään jossain semmoisissa paikoissa, joita paheksutaan. Venäjä on nyt yksi paikka, Israel on tullut esille samassa yhteydessä, samantyyppisessä yhteydessä ja näin, John Stuart Millin tämä vahva ajatus, että semmoinen että vaikka olisi vääriä, virheellisiä ajatuksia, niin silti niidenkin esittämisen salliminen merkitsee, että se totuus, se on vahvemmalla perustalla se totuus silloin, kun sitä on saanut vastapuoli koetella. Ja jos taas sitten muodostetaan, niin totuus, vaikka se pitäisi paikkansa se joku väite tai näkemys, niin jos ei vastapuolella anneta mahdollisuutta koetella sitä, vaikkapa virheellisestä näkökulmasta, niin silloin se niin kuin totuus on vähän heikommilla kantimilla kuin että jos sitä olisi annettu koetella. Et siinä on kyllä mun mielestä aika hieno sekä liberaali että tieteellisen niin kuin ajattelu ja päättely ja kiistelyn niin kuin semmoinen ydin tulee tässä yhteiskuntafilosofisesti esiin, joka soveltuu hyvin myös niin kuin tieteellisen ajattelun periaatteisiin. Jos sallit, niin luen vähän tästä katkelmaa. Jos oletetaan, että ihmismieli pitää kiinni todesta mielipiteestä ennakkokäsityksenä, uskomuksena, joka ei riipu vastaväitteistä eikä niitä vastaan esitetyistä todisteista, niin tuloksena on ajattelutapa, jolla rationaalisen olennon ei tulisi pitää kiinni totuudesta. Ei tällainen ole totuuden tietämistä. Näin omaksuttu totuus on vain taas yhdenlaista taikauskoa, joka tarrautuu sattumanvaraisesti kiinni totuuden ilmaiseviin sanoihin. Se, joka tietää jostakin asiasta ainoastaan oman näkökantansa, tietää siitä hyvin vähän. Hänen perusteluunsa saattavat olla hyviä, eikä kukaan kykene kumoamaan niitä. Jos hän on kuitenkin itse yhtä kykenemätön kumoamaan vastapuolen perusteluja, jos hän ei edes tiedä, mitä ne ovat, hänellä ei ole edellytyksiä pitää kumpaakaan näkökantaa toista parempana. Ei riitä myöskään se, että hän kuulee vastapuolen argumentit opettajiensa suusta näiden muotoilemana ja lisämaininnalla siitä, kuinka nuo argumentit kumotaan. Tällä tavoin ei argumenteille tehdä oikeutta eikä asiaa pohtiva saa niihin todellista kosketuspintaa. Hänen on saatava kuulla ne sellaisilta henkilöiltä, jotka niihin uskovat, jotka puolustavat niitä vakavissaan ja tekevät siinä parhaansa. Hänen on tiedettävä argumentit niiden uskottavimmassa ja vakuuttavimmassa muodossa. Hänen on koettava kaikessa voimassaan ne vaikeudet, jotka totuudellisen näkökulman on kyettävä kohtaamaan ja selätettävä, sillä muussa tapauksessa hän ei tule koskaan sisäistäneeksi sitä totuuden osaa, joka kyseiset vaikeudet kohtaa ja poistaa. Joo, kyllä. Tätä joutuu tuolla tiedemaailmassakin joskus ottamaan esille ihmisille, että jos käsittelette sitä
näkemystä, jota te kritisoitte, niin käsitelkää sitä niiden ajattelijoiden itsensä ja niiden parhaimpien argumenttien kautta, eikä niin, että tehdään olkinukkeja, niin kuin joku sen ajattelun kriitikko, sen kautta niitä luetaan, niin mun mielestä John Stuart Mill tässäkin tiivistää tämän oikein hyvin. Tämä oli nyt tästä, oliko nämä kakkosluvusta Joo. nyt nämä sitaatit, jonka nimi Kyllä. on siis ajattelu ja keskustelun vapaudesta. Mitäs sieltä muista luvuista, siinä on kolme lisälukua vielä, niin mitäs sulle jäi niistä eniten mieleen teosta kääntäessä? Kolmas luku on yksilöllisyydestä hyvinvoinnin osatekijänä, ja se tuntuu kanssa olevan niin kuin Millillä sydäntä lähellä. Että, ja minun sydäntä lähellä, koska mä oon sitten nyt tässä viime tinkaan näitä katkelmia tänne kirjoittelin, niin tässä mulla on niin kuin toisiksi eniten matskua. Otappa joku hyvä sitaatti sieltä. Nyt siis puhutaan John Stuart Millin teoksesta Vapaudesta, joka on juuri ilmestynyt suomeksi. Joka laatii elämänsuunnitelmansa itse, ottaa kaikki henkiset kykynsä käyttöönsä. Hänen on havainnoitava nähdäkseen, pääteltävä ja arvioitava ennakoidakseen, oltava aktiivinen kerätäkseen tietoa sekä eroteltava ja valittava keräämästään tiedosta erilaisia asioita voidakseen tehdä päätöksen. Ja päätöksen tehtyään hänen on kyettävä määrätietoisuuteen ja itsehillintään pysyäkseen tarkkaan punnitussa päätöksessään. Ja näitä kykyjä hän tarvitsee ja käyttää juuri siinä määrin, kuin hänen toimintansa perustuu hänen omaan harkintaansa ja tunteisiinsa. Ei ylipäätään ole olemassa syytä, miksi kaikkien ihmisten tulisi elää jonkin tietyn tai tiettyjen mallien mukaisesti. Jos jollakulla on edes siedettävä määrä maalaisjärkeä ja elämänkokemusta, hänen itse valitsemansa elämäntapa on paras mahdollinen. Ei siksi, että se olisi sinällään paras, vaan siksi, että se on hänen valitsemansa. Joo, siinähän on aika vahva tämmöinen yksilö, joidenkin mielestä yksilökeskeinen tai hyvin selkeästi yksilökeskeinen niin kuin tulokulma. Kohta meillä on tämän meidän keskustelun jälkeen täällä Veikka Lahtisen ja Pontus Purokuurun kanssa keskustelua internetistä, ja he ovat pohtineet sitten liberalismia ja yksilökäsitystä ja muita asioita myös ehkä jossain määrin kriittisestä näkökulmasta. Ja tässä John Stuart Millillä tämä yksilön tahdon ja vapauden korostus tulee aika voimakkaana. Itse olen aika viehättynyt tästä korostuksesta, mutta se on herättänyt paljon keskustelua. Joo, ja kuitenkaan hän ei sitten irrota sitä yksilöä yhteisöstään ja yhteiskunnastaan niin kuin omaksi sarkeeksi. Että hän on muistaakseni parikin virkettä, jossa hän niin kuin ikään kuin sinne häntää lisää, että tämä myös hyödyttää yhteisöä. Että se yhteisö on siellä jotenkin niin kuin vielä mukana kuitenkin. Joo, jos mä tähän mun tässä esipuheessa on tämmöinen alaluku kuin haittaperiaate yhteiskunnallistaa yksilönvapauden, eli että se nimenomaan ei ole kyse rajattomasta yksilönvapaudesta, jossa yhteisöllisyyden merkitys on riisuttu kokonaan pois, vaan nimenomaan, koska se on haittaperiaatteen puolustuspuhe, niin siinä määrin kuin haitan määrittely on yhteiskunnan pelisääntöjen muokkaamaa, liberalistinen yksilönvapaus sisältää yhteisöllisen ulottuvuuden. Hyvin sanottu. Mitäs sulla tuli vielä? Meilläkin alkaa kello vähitellen tässä käydä. On meillä vielä jo muutama minuutti tässä aikaa. Niin mitäs sulla jäi sitten suomentajana vielä sieltä niin kuin viimeisimmistä luvuista mieleen, kun näitä suomensit? No jos tässä nyt yritän katsoa näistä prujuista, niin Mill muistaa sen, että jokainen, jota yhteiskunta suojelee, on yhteiskunnalle tästä edusta velkaa. Ja jos ilkka yhteiskunnan jäsenenä eläminen edellyttää, että jokaisen tulee noudattaa tietynlaisia käyttäytymissäätöjä muita kohtaan. Ensinnäkään toisten etuja ei saa vahingoittaa. Toisin sanoen sellaisia etuja, joita lain tai ymmärryksen sanelmana tulee pitää oikeuksina. Jokaisen on tehtävä oma asuutensa ja urhauduttava omalta osaltaan yhteiskunnan ja sen jäsenten suojeluun vahingonteolta ja hyväksikäytöltä. Eli tässä on tämä sosiaalinen aspekti välttämättömästi mukana. Neljännestä luvusta, joka on siis yhteiskunnan käskyjä ja vaikutusvallan rajoista yksilöön nähden, hän käsittelee uskonnollista suvaitsemattomuutta, alkoholilakeja ja esimerkiksi tiettyjen tahojen halua rajoittaa ihmisten
hauskanpitoa ja työntekoa sunnuntaisin ja on näissä niin kuin aika moderni näkökulmissaan. Joo, toki tuossa sitten yhteisöllisyyden korostamisessa tämmöisen niin kuin yksilönvapauden vastakohdaksi John Stuart Millillä on, ja iso kysymys, että onko tämä osa liberaalin ajattelun jotain olemusta vai John Stuart Millin aikakautensa tuotteena oma ajattelu, että kun hän puhuu vaikka Euroopan ulkopuolisista kansoista ja ihmisistä, niin vaikka hän toisaalta korostaa, että ei saa holhota ihmisiä, ei saa lapsen kaltaista ihmisiä, niin silloin puhuessaan kolonialismin kohteena olevista paikoista, hänhän on aika perinteisen kolonialistinen ja myös voi sanoa varmaan rasistinen. Ja tästä on syntynyt niin kuin uusi tai semmoinen yksi keskustelu, että koska John Stuart Mill näiden mun mielestä hienojen niin kuin, liberaalien yksilöisvapauspohdintojen ohella oli myös kolonialisti ja rasisti, niin tarkoittaako tämä sitä, että liberaalit vapausihanteet itsessään on väistämättä kolonialistisia ja rasistisia? Itse mä oon ajatellut, että tämmöistä johtopäätöstä ei ehkä kannata ainakaan liian helposti tehdä, mutta samalla on niin kuin syytä kiinnittää huomiota myös tähän John Stuart Millin kolonialismia puolustavaan ulottuvuuteen. Hänhän oli Itä-Intian kauppakompanjalle niin kuin, ja aikakautensa niin kuin suurimmille brittikoloniaalisille organisaatioille teki töitä ja puolusti niiden olemassaoloa ja koitti sitten soveltaa sitä, että miksi me holhotaan ja alistetaan ja kolonisoidaan noita vaikkapa intialaisia tai muita ei-eurooppalaisia saman aikaan, kun hän julistaa holhoamisen vastaista ideologiaa täällä Euroopassa. Ja se hänen ratkaisunsa oli, että ne eivät ole vielä valmiita vapauteen. Ja tällä, että joku ei ole valmis tähän vapauteen, on perinteisesti niin kuin poistettu ihmisiltä erilaisia vapauksia. Kyllä. Jos pikaisesti sanon yhden asian, missä olin absoluuttisesti eri mieltä John Stuart Millin kanssa. Hän sanoi, että vapaus ei tarkoita sitä, että ihminen olisi vapaa myymään itsensä orjaksi. Ja tässä olen tismalleen eri mieltä. En muista hänen perusteluaan sille, mutta näin ajattelen itse, vaikka ei nyt ajankohtainen teema olekaan. No toihan on semmoinen klassinen kysymys liberalismiin, että missä määrin ihmisen tulee olla vapaa myydä itsensä orjaksi tai laajemmin tehdä sellaisia sopimuksia, joilla sitten niin kuin rajaa vapauttaa. Ja tämähän meillä on yhteiskunnassa monin tavoin läsnä tämä kysymys, että kun Odysseus sanoo miehistölleen, että sitokaa minun käteni, jotta en pääse ohjaamaan laivaa karille, kun seireenit kutsuvat, niin yhtäältä me voidaan sanoa, että Odysseus vapaasti sanoo näin. Ja toisaalta sitten taas hänen vapautensa on selkeästi rajattu sillä hetkellä, kun hänen kätensä on sidottu, että se orjaksi itsensä myyminen on niin kuin yksi esimerkki tämmöisestä niin kuin laajemmasta vyyhdistä, joka näkyy sitten myös siinä, että jos valtio tekee vaikka vapaaehtoisesti parlamentissa sopimuksen, jossa ulkomaisille sijoittajille annetaan kaikenlaisia oikeuksia, jotka rajoittaa sen valtion parlamentin oikeuksia, niin yhtäältä me voidaan sanoa, että demokraattisesti ja vapaasti tämä valtio tai parlamentti teki päätöksiä, jotka rajoittaa sen demokraattista toimintaa tulevaisuudessa. Että tämä on vähän samantyyppinen kysymys tämä orjaksi myyminen. Mutta tosiaan nyt meillä alkaa kello olla lähestynyt tätä taitekohtaa, jolloin me siirrytään seuraavaan ja tämän mun kaksituntisen viimeiseen keskusteluun täällä Risto Mikkoselle. Kiitokset, mahtava suoritus John Stuart Millin klassikon kääntämisestä, joka ilmestyi tosiaan tänään ja sitä on saatavilla mistä? Tästä Rosebunny-standista tässä edessä John Stuart Mill vapaudesta ja Ristolta voi kysellä asiasta lisää. Multakin puolen tunnin päästä mä tein tähän esipuheen, jos joku on kiinnostunut keskustelemaan siitä. Mutta nyt mä luulen, että me pitemmittä puheitta kohta.